mistä syystä tämä pääsiäisloma meillä on? Miksi pääsiäistä ylipäätään vietetään? Pääsiäinen on hetki, jolloin Jeesus kuoli ristillä. Mutta se ei jäänyt siihen, vaan Jeesus nousi ylös 3. päivänä. Hauta oli tyhjä ja hän elää tänäkin päivänä. Tämä tarkoittaa, että synti, kuolema ja pimeys ei voittanutkaan, vaan ihmisille on avattu tie yhteyteen Jumalan kanssa, ihan kaikkiseen elämään. Jeesus on tämä tie. Sun ei tarvitse olla super kelvataksesi. Sun ei tarvitse kantaa kaikkea yksin. Ja vaikka elämässä olisi ja on niitä pimeitä hetkiä, niin niiden ei tarvitse olla loppu. Moni ei välttämättä mieti näitä asioita tai saattaa miettiä, että no ehtii sitä myöhemminkin ajatella. Mutta totuus on se, että elämä voi muuttua hetkessä. Siksi nämä ei ole ajatuksia vain joillekin ihmisille, niille uskovaisille, vaan ihan jokaiselle meistä. Toivo on olemassa. Sä voit päästä pimeydestä valoon. Kiitos Jeesus, että sä kuolit ristillä jokaisen meidän vuoksi. Vaikka me oltaisiin kuinka rikkinäisiä, me riitään sulle. Avaa jokaisen silmiä näkemään pääsiäisen todellinen merkitys. Miksi me tätä koko pääsiäistä vietään? Murra meistä ihmisistä itsekkyyttä ja pahuutta ja puhdista meidän sydämiä. Aamen. Siunattua pääsiäistä jokaiselle.